Hei, saisiko ton flipperin päälle? Totta kai. Kalle! Tuus laittaa tytölle flipperi. Onko selvä? Ei. Täällä on... Homoja. Mitä helvettiä? Se joku laittaa tytölle flipperi päälle. Tai sit sä itket ja... Laittaa tytölle flipperi päälle. Luovuta. En ikinä. Et saa ja pärjää mulle enää. Ai en voi. Vähän toista viista. On paska. Et saa ja pärjää mulle enää.